Olen Hannele Salomies. Olen apteekkarina Suomussalmen apteekissa. No, idea siihen, että Elen on tänne tullut, niin tuli meidän terveyskeskuslääkärin kautta. Hän tuli käymään luonani ja sanoi, että tarvitaanko apteekkiin henkilökuntaa, että hänellä olisi tuttava perhe tuolla Virossa, jonka tytär on valmistunut juuri proviisoriksi ja haluaisi tulla tänne töihin. Ja minulla oli paikka täällä auki. Minä olen Eläinsillästä. Olen töissä Suomussalmen apteekissa ja olen proviisori täällä. Mä olen valmistunut Virossa Tarton yliopistosta. Täällä on minulle tuttuja ja hän sanoi, että täällä on vapaa työpaikka. Ja siis minä ensimmäinen sähköpostin kautta olin yhteydessä apteekin ja siis tulin tänne katsomaan, että mitä työpaikka se on. Sovittiin. Hän ilmoitti, että hän olisi valmis käymään täällä. Ja niin hän tammikuun alussa tänä vuonna sitten tuli. Hän ei suostunut puhumaan suomea lainkaan. Me käytiin keskusteluja englanniksi ja häneltä puuttui sitten vielä tämä laillistus Suomessa. Että hän oli marraskuussa kai valmistunut siellä Tarton yliopistossa, mutta sitten tarvittiin laillistus vielä Suomeen, että pystyy täällä työskentelemään. Ja sitä jäätiin sitten odottamaan ja kova ukaasi, että täytyy opiskella sitä suomea. No alkoin oli ihan stressa, oli ihan iso stressa. Että uusi työpaikka ja uusi asunto ja ihan uusi kieli, että se oli stressa. Oleva proviisori Heli Lahdelma-Miettinen, niin hän sitten rupesi hoitaa näitä kansainvälisen rekrytoinnin asioita, eli otti yhteyttä tänne ELY-keskukseen ja sieltä sitten saikin tietää, että on mahdollista saada tämmöinen kieliopetus, intensiivisellainen. Ja näin me sitten rekrytoitiin Elen. No, täällä olen ollut töissä 10 kuukautta. No 3-4 kuukautta oli ihan stressa. Että nyt on jo se ympäristö on tuttu, että menen ja kaikki tehtävät on vähän menee nopeammin ja on tuttua. No, asiakkaan neuvottelee, reseptikäsittely, jos on tarvis valmistaa lääkkeitä, että näitä on vähän. Kulttuurieroa, Viro versus Suomea, että en ole niin iso kulttuuriero, että no, Suomessa on sinne pieni paikka, että Tartu on sinne iso kaupunki. No, ihan varmasti sellainen, että semmoinen ennakkoluuloisuus on hävinnyt, että kaikki ovat olleet positiivisesti yllättyneitä, miten hyvin Elen on oppinut suomen kielen ja miten hyvin hän on päässyt sisälle kaikkiin töihin. Ele on aivan mahtava työkaveri. Parempaa saa etsiä. Kyllä. Hän on iloinen, luotettava, todella tarkka, tutkii asiat ja muistaa hyvin, kun hänelle jotain kertoo, niin ei toista kertaa tule samoja asioita kysymään. No, nythän on voimassa tämä Bolognan sopimus Euroopassa, eli tutkinnot vastaavat toisiaan, voi siirtyä maasta toiseen. Eli Elen ei tarvinnut mitään lisäopintoja tullessaan tänne Suomeen, vaan hänen tutkintonsa hyväksyttiin sellaisenaan, mutta hänen täytyy saada Valvirasta laillistaminen. Aina, että olisin yksi kerta, että haluan lääkkeitä, että mulla on romuska. En minä ymmärrä, että mitä se on. Ja se oli flunssa. Että siis vähän tämmöinen, jos on asiakas puhuu kuin ihan kainumurretta. No, loppupäätelmä kuitenkin on se, että rohkeasti vaan liikkeelle ja että ne ennakkoluulot pois. Että kyllä, tai sitten, että meillä on sattunut todella hyvä yksilö tänne, että on niin tosi hienosti mennyt.